High-end harrastajalle 70 euroa on liian halpa kaapelin hinta. Mutta verkkokauppakomin Procasterille, WA01, se on just sopiva hinta siitä, että päästään eroon hankalassa paikassa kulkevasta stereo- tai monoääntä kuljettavasta kaapelista. Siistissä pahvilaatikossa on ensimmäisenä käyttöohje suomeksi ja ruotsiksi. Siellä on tekniset tiedot, käyttöohjeet, turvallisuus ja hoito. Ja sitten itse laitteet on receiver, vastaanotin ja transmitter, eli lähetin. Toisin sanoen, tää laitetaan vaikka AV-vahvistimen Surron kanaville tai Subbarille. AV-vahviste tulee esivahvistin annosta liitäntä tonne inputtiin. Tämä lähettää signaalin langattomasti tälle. Ja sitten tämän outputista saadaan stereosignaali Surron kanaville, jotka on toisella puolella huonetta, tai Subbarille, joka on vaikka liukuoven takana, eikä haluta käyttää liukuovea giljotiinina, joka pätkisi sen Subbarikaapelin sitten aina jokaisella oven sulkemisella. Eli toimii stereoäänelle, toimii monoäänelle. Sitten on virtalähde USB-liittimellä kummallekin sekä lähettimelle että vastaanottimelle. Ja täällä on vielä kaikki kytkentäkaapelit, mitä tarvitaan. RCA:sta tuohon mini-plugiin, mitä noi käyttää. Ja sitten täällä on myöskin naaras RCA:t, eli käytännössä minkä vaan saa siihen kiinni. Ja sitten vielä on semmoinen mahdollisuus, että yhteen lähettimeen voidaan parittaa monta vastaanotinta. Eli niillä pystyy tekemään yksinkertaisen monihuonejärjestelmän.